Hei, olen Tapio Puolimatka ja viimeisin kirjani on Ihmisyys uhattuna. Miten meistä tehdään uuden maailmanjärjestyksen kannattajia? Siinä pyrin analysoimaan niitä eri tekijöitä, joiden avulla meistä tehdään massa ihmisiä, joiden itsenäinen harkintakyky on heikentynyt ja jotka on alttiita joukkoviestimien massamuodostukselle. Yksi keskeinen tekijähän siinä on ydinperheinstituution hajottaminen ja yleensäkin ihmissuhteiden heikentäminen niin, että ihmisille syntyy ilman läheisiä ihmissuhteita, ihmisille syntyy tunnevaje. Tunnevajeeseen ihmiset tarvitsevat propagandan luomia myyttejä, niiden myyttien avulla ihmisiä sitten ihmiset niiden kautta etsii itselleen sellaisia tunteita, jotka antaa elämälle ikään kuin mielekkyyttä ja kokemusta, että ne kuuluu suureen yhteisöön. Ja sen osana sitten ihmiset saadaan mukautumaan sellaisiin toimintaohjelmiin, jotka on ihmisille itselleen vahingollisia, jotka on sinänsä järjenvastaisia. Ja voidaksemme tiedostaa näitä vaikutusmenetelmiä, niin me pitäisi olla vähän tietoisia niin kuin propagandamenetelmistä, millä tavalla ihmisiin vaikutetaan. Ja ihan siitä, millä tavalla kaiken taustalla vaikuttaa sitten sellainen yhteiskunnallinen arvomaailman muutos, jossa ihmisarvo ei ole enää ehdoton, ihmisoikeudet ei ole ehdottomia. Ja yksilön vapauden merkitys kyseenalaistetaan, yhä enemmän korostetaan teknologista kontrollia ja asiantuntijoiden merkitystä. Ja kaikille tälle meidän täytyisi kehittää kriittisiä valmiuksia, se on tarkoitus tässä kirjassa Ihmisyys uhattuna.